No niin, katsotaan mitä on paketti syönyt. Pakettihan on tällä hetkellä hyvinkin tyhjää puhuva. Ei kerrota mistä oikein on kyse, mutta ei kai siinä sen. Pistetään siis paketti auki. Unboxi. Meillä ei tällä kertaa ole täällä olemassa minkäänlaisia työkaluja tähän, joten käytetään raakaa voimaa. Mikä ihme täältä tulee? Tämähän on kuin joulu. Tuliko joulu takaisin? No, sinne lähti ja mikäs meillä täällä onkaan? Täällä on jotain AMD:ltä. Itse asiassa Asukselta. AMD Radeon RX 5700 näytön ohjain. Hienossa paketissa. PCIe 4.0 portti tai väylä. 8 gigaa GDDR6, eli kutosta. Kyllä, jos niin mikä korjaa ongelmani, niin se on tämä. Tämähän ei ole se kaikista tehokkain malli, koska en itseäni kutsu pelaajaksi ja tämä on tulossa minulle. Niin joo, ei kai siinä sen. 7 nanometrin viivan leveydellä, kun se nyt on rakennettu. GPU, no sehän ei periaatteessa, tällä nyt ei ole mitään merkitystä. Se on joidenkin mielestä hieno juttu. Sillä on kai jotain tekemistä sen kanssa, miten se käyttää sähköä. Aivan sama. Mutta se on kakkonen. FreeSync 2, HDR-tuki löytyy. Ja mitä tässä lukee, niin takana on tietoa, mitä kaikkea kivaa ja hassua täällä mukana tulee. Tosiaan siis tämä on normi 5700 malli, eli tässä ei ole sitä hienoa XT:n mukana tulevaa kaarevaa kotelointia. Mutta siis tämä on AMD:n, tämä on semmoinen suunnittelmamalli, josta lähdetään sitten näytönohjaajien tekijät, kuten Asus ja muut vastaavat Zafirat ja muut, niin XF:t ja muut, mitä niitä on, niin voivat sitten lähteä kehittämään sitä omaa versiotaan. Mutta tämä on nyt se reverenssimalli. Ja kyllä, siis kyllähän tämä paketti ihan kivan näköinen on. Kaikki nyt on yleensä samanlaisia. AMD:llä nyt on yleensä tämä punainen ja musta. Joo. No mitäs täällä lukee takana? No, DisplayPortista lukee HDMI, eli täällä on 2 DisplayPorttia, itse asiassa 3 DisplayPorttia ja sitten 1 HDMI. Eli DVI:stä on nyt luovuttu kokonaan. Katsotaan vielä HDMI 2.0 portta. DisplayPort 1.4, niitä on tosiaan 3 kappaletta. Suoraan DirectX 12 ja Vulkan tuki. Kyllä. Siis tehoa tässä on riittämiin siihen. Siis tää tulee mulla videoeditointiin ja työpöytäkäyttöön. Mä en hirveemmin pelaile. Pelaillaan konsolilla sitten. Se ei oo ihan mun juttu se pelihomma enää. Niin tää on vallan mainio. Että tosiaan ne jotka pelaa, niin kannattaa se XT-malli ottaa tosiaan tästä. Koska tää on jonkun verran hitaampi sitä. Ja peleissähän nyt se on hirveän tärkeää, että miten tehokas se näytönohjaan on, ja se on vaan, oliko nyt jotain 50-60 euroa kalliimpi, niin se vähän riippuu tietenkin kenen valmistajan kortihankki ja näin, se hintaero ei ole niin iso, että kannattaisi tähän tyytyä siinä kohtaa, jos se pelaaminen on niin kuin kaikki kaikessa. Ja nimenomaan uusimpia pelejä. Että tällähän pelaa Full HD tarkkuudella aivan kaikkia pelejä, varmasti täysillä grafiikoilla, siitä ei pääse, se on aivan varma. Mutta joo, sitten vain siilinki auki täältä, ja kummalta puolelta se muuten haluaa, että minä avaan sen. Avataan se täällä.
avataan se tältä puolelta. Näin, siilinki on auki. Noin. Oi, nyt minä menin ja rikoin sitä jo. Pitääkö tuo avata kummatkin puolelta? Onko tässä joku semmonen sydeemi? Ei ole. Se on vaan tiukka. Tiukassa, noin. Pieni hetki. Saadaan tämä pahvi tästä pois. Mitä se haluaa tulla sieltä. No, tämä itse asiassa on tosi heikkoa. Tämä on jo revennyt monesta kohtaa. No, ei kai sillä niin väliä. Ja tämä on tosiaan Asukselta, koska Asuksen laatuun, siihen on helppo luottaa. Ja nyt on enemmänkin sitä Asusta sitten, että nyt siitä AMD-brändäyksestä on päästy eroon, niin Asus pääsee nyt sitten loistamaan tällä omalla tyylikkäällä tyylillään. Vaikka tämäkin on vain nyt pahvia ja tästä puuttuu kaikki magneetit ynnä muut. Mutta, jaha, kylläpä se on jännän näköinen tommonen. Tässä tulee melkoinen määrä tarroja mukana. Nää on aina kivoja. Nää on kivoja juttuja. Voi sitten korttia kun sitten koteloa ja muuta vastaavaa voi sitten näillä tarroilla komistaa. Joo, ihan siisti juttu. Näitä on paljon. Siis tässä on vaikka kuinka monta näitä. Join the Republic. Republic of Gamers, sehän on niinku Asuksen juttu. Kyllä, kyllä. Ihan kiva. Joo, mutta en mä tiedä. Mutta joo, ihan kiva juttu. Kortti löytyy sit tosi jännästi tällaisesta niinku omasta kotelonista. Tässä lukee Unpacking Steps, eli sivuille. Mikä juttu? Aha. No, otetaan tuo kohta. Siellä tuli myös mukana, täällä ei sentään ole CD:tä sisällä, mutta tämmönen mielenkiintoinen. Täällä on kiitoskortti. Kiitoskortti. Tarkoittaakohan se sitä, että täällä olisi jotain? Crafted, jaha, joo. Tää näyttää siltä, että tuntuu, että tää avautus, mutta ei tää kyllä avaudu. Joo, mutta thank you, joo, joo, joo. Ja sitten manuaali. Selvä, semmonen. Jaa, täällähän on, kerrotaan jotain tästä boxingista. Jaa, avataan sivut auki. Sitten, aha, siis näin. Jos mä nyt vaan saisin sen kortin täältä, joo. Siis tässä on selkeästi, aha. Siis, mikä juttu tässä on? Palikkatesti. Siis mikä juttu? No joo. Ei kiinnosta, minä otan tämän täältä. Tämä painaa jonkun verran. Tämä paketti painaa itse asiassa 1,9 kiloa. Kaikki ne pahveina ja muina, mutta ei tämä hirveästi siitä kakkoseksi jää. Siis melkoinen mötikkä, herra jestas. Kuten näette. On se hyvän näköinen. On hyvän näköinen. Siisti ja niin päin pois. Kyllä. Joo, siis täällä on yksi tuuletin vain ja ainoastaan. Eikä sillä nyt niin väliä sitten. En tiedä vielä sitä, että kuinka hiljainen on. Mä oon pitänyt itseni tahalteen vähän niin kuin pimennossa siitä, että miten hiljainen tää on, niin pääsen sen itse sit selvittämään. Joo. Mahtavaa, upeeta. Siinä on kortti. Onks meillä täällä sit lisää vielä jotain? Olisiko meillä vaikka annettu adaptereita kovereihin ja muuta? No ei ole. Täällä on kyllä tämmönen paikka. Mutta ei siellä mitään ollut.
tyhjä. Eikä ollut edes takalevyä, voi ei nyt mitään siinä. Joo, ei täällä sitten sen enempää mitään ollut. Siis tässä on joku, tästä saa jonkun jutun, jos nyt on hirveän kiinnostunut. Mut joo, tässä meillä nyt on kortti ja mä oon nyt vähän henkilökohtaisesti hämää. Onkohan mulla edes semmoista virtalähdettä nyt heti, missä niin on tarpeeksi. Näitä on kyllä mulla, on. Kyllä tossa mun virtalähteessä taitaa olla. Itse asiassa on, koska nyt siitä jää ylimääräiseksi niitä, kun siinä on se GeForce 960, mutta sehän siitä lähtee. Niin, jees. Mut hei, tässä nyt on Radeon 5700. Ihan hieno juttu. Ei kai siinä. Radeon RX. Eikö se ollut RX? Pitäisi olla. Kyllä, Radeon RX 5700. Hän on siinä. Minä olen tyytyväinen ja lähden asentamaan tätä. Kiitos ja näkemiin.